Risteilyalus Salli Albatros joutui tänään uhkaavaan merihätään. Mayday. Todella pahalta näyttää se nyt tässä kyllä. MS Salli Albatros Haveri. 4. maaliskuuta 1994. MS Salli Albatros oli matkalla Tallinnasta takaisin Helsinkiin, kun iltapäivällä 3 aikaa Porkkalan sisääntuloväylälle tullessaan alus ajoi 19 solmun nopeudella matalikkoon. Alus ei pysähtynyt osumaan, vaan jatkoi matkansa yli matalikkoon. Aluksen evakuointi alkoi nopeasti noin tunnin päästä Karilleajosta. Koska laiva liukui Karin ylitse ja pohjaan tullut paha repeämä alkoi laiva perä upota ja alus kallistua oikealle päin. Salli Albatrosin 1101 matkustajaa ja 158 miehistön jäsentä oli evakuoitu muihin aluksiin 3 tunnissa. Haveria seuranneena yönä Salli Albatros hinattiin Porkkalan matalikolle. Laivan perä oli uponnut ja koko aluksen pelättiin uppoavan. Tilanne näytti erityisen pahalta yöllä, kun aluksen kallistuma oli pahimmillaan 40 astetta sivuttain. Läpi vuorokauden ajan pumpattiin vettä ulos ja aluksen kallistuma saatiin näin korjattua. Karille karauttanutta Salli Albatrossia on yritetty pelastaa kuumeisesti koko viime yö ja tämä päivä. Risteilijä hinattiin matalikolle, jotta se ei uppoisi kokonaan. Tuo kovan onnen Salli on maannut pohja kiinni matalikolla yön yli. Laiva on yhä paasti kallellaan ja sen uumenista pumpataan vettä pois täyttä höyryä. Suurtehopumput ovat auttaneet. Sivuttaiskallistumaa ei enää juuri ole. Yöllä kallistuma oli pahimmillaan jopa 40 astetta. Pumppaus jatkuu kiivaasti, taukoamatta. Pelastusoperaation johtajalla riittää päänvaivaa. Joko te tällä hetkellä pystytte pumppaamaan vettä ulos enemmän kuin sitä tulee sisään? No ilmeisesti, mutta ei kuitenkaan riittävässä määrin. Eli tilanne on vielä kriittinen? No ehkä se kriittisyys on liikaa sanottu, mutta missään tapauksessa se ei ole niin kuin selkiämään päin ihan ainakaan mitenkään selkeästi. Nyt ilta ja pimeys ovat jo tulleet. Selviättekö te yön yli? Kyllä se on selvitty. Säätiedotus lupaa kovaa etelätuulta. Merkitseekö se teille suuria vaikeuksia? No kyllä se tietysti vaikeuttaa meidän työtä jonkin verran, mutta kyllä me ollaan vähän niin kuin valmistauduttu siihen ja meidän täytyy ottaa kaikki tilanteet sillä lailla, kun ne tulee. Onko nyt jo muuten 100% varmaa, että alukseen ei jäänyt ketään matkustajaa? No se on kauhean vaikea puhua 100%. Sen takia, että mitä siellä nyt on hyttöjä kuivina ja niissä on kaikissa käyty, niin ei ole löytynyt ketään. Ja ne, mitkä on veden alla, niin ne on veden alla. Mutta tuolla veden alla on kymmeniä, kenties satoja hyttejä, eikö niin? No kyllä, siellä on runsaasti hyttejä. 5 vuorokautta myöhemmin paikalle saapui hollantilaisia sukeltajia tiivistys- ja nostotöihin. Otteita onnettomuustutkintaselostuksesta 1994. Salli AB:n omistama ja OYJ Silja Line AB:n liikennöimä matkustaja-alus MS Salli Albatros lähti perjantaina 4.3.1994 kello 11.04 Tallinnasta kohti Helsinkiä. Alus oli 24 tunnin risteilyllä. Aluksessa oli 1101 matkustajaa ja 153 henkilökunnaltaan kuuluvaa. Salli Albatrossin päällikkö sai kello 12.30 tiedon, että jääolosuhteet normaalisti käyttämällä Harmajan kautta kulkevalla reitillä ovat erittäin vaikeat. Päällikkö päättikin ajaa Helsinkiin Porkkalan kautta. Salli Albatros oli jumissa jäissä keskellä Suomenlahtea kello 13.20–14.05 välisen ajan, mutta pääsi irti omin voimin. Päällikkö arvioi aluksen saapuvan Helsinkiin noin tunnin myöhässä.
Navigoijana toiminut luotsiperämies pyysi pian jäistä irtoamisen jälkeen tutkakartan asettamista hänen käyttämälleen tutkalle. Komentosillalla olleen päällikön tutkalle tämä oli asetettu jo aikaisemmin. Luotsiperämies tarvitsi tutkakartan siirrossa apua yliperämieheltä ja päälliköltä. Luotsiperämies ei itse hallinnut tätä toimenpidettä, koska hän oli työskennellyt Charlie Albatrossilla vain tilapäisesti noin 3 viikon ajan. Hänen varsinainen työpaikkansa oli Silja Euroopalla, jolla oli erilainen tutkajärjestelmä. Kello 14.44, noin 19 solmun nopeudella, Charlie Albatros ajoi Savanin matalan jääpoijun koillispuolitse 4,8 metrin syvyydessä olevan karin ja keskimäärin 6,2 metriä syvän matalikon yli. Kari teki alukseen pohjaan köliviivan oikealle puolelle lähes koko aluksen mittaisen, noin 5,7 metriä leveän ja 80 senttiä viiva 1 metrin syvän painauman. Charlie Albatrossin tutkajärjestelmä oli vasta koekäytössä. Aluksen navigointihenkilöstö ei tuntenut järjestelmää kunnolla ja monelle heistä oli virheellisiä käsityksiä sen ominaisuuksista. Heille oli opetettu ainoastaan vanhaa tutkakartan kohdistamista. Myöskin aluksella ollut ohjekirja opetti manuaalisen kohdistuksen eikä ottanut huomioon DGPS-laitteen olemassaoloa. Tähän väliin kuulemme uutisia Yleltä liittyen tähän tutkintaraporttiin. Risteilyalus Charlie Albatrossin 2 vuoden takaisen karilleajon syyksi on todettu tutkakartan käyttövirhe. Komentosillalla kokeiltiin uutta navigointijärjestelmää, joka vanhaan järjestelmään sekoitettuna vääristi tutkakuvan. Siljalainin varustamolla ei kohtalokkaasta kokeilusta oltu tietoisia. Tallinnasta Helsinkiin matkalla ollut risteilyalus Charlie Albatros karahti kivelle vajaat 2 vuotta sitten keskellä kirkasta päivää, mukanaan 1200 ihmistä. Tutkimus kertoo tutkakartan virheellisen käytön vääristäneen tutkakuvaa noin 600-900 metriä todellisesta paikasta pohjoiseen, eikä laivan komentosillalta tätä virhettä havaittu. Alus osui pohjaan Porkkalan edustalla. Sinne oli 2 eri omistaja-aikana tavallaan hankittu tätä tutkakarttakalustoa ja sitten sen perehdyttämiskoulutus oli ollut hyvin puutteellista ja koulutus oli ollut jopa virheellistä. Charlie Albatrossin väliaikainen navigoinnista vastannut vahtipäällikkö oli ottanut käyttöönsä satelliittinavigointijärjestelmän, vaikkei tuntenut sen vaikutusta tutkakarttaan. Häntä käytössä avustanut laivan silloinen päällikkö ei myöskään hallinnut järjestelmää ja laitetoimittajakin oli opettanut vanhentunutta menetelmää. Vakuuttajien lopullinen lasku kirjattiin reiluksi 300 miljoonaksi markaksi. Rahalla siis selvittiin, mutta oliko suuronnettomuus lähellä? Kyllä siinä oli kaikki edellytys. Se oli konkreettisessa uppoamisvaarassa se laiva. Ja että onneksi olosuhteet oli niin hyvät, että oli vielä päivänvaloa ja se oli tukevasti jääkentässä, ei ollut aallokkoa. Että sieltähän onneksi evakuointi tuli lähinnä paraatimarssia ulos. 10 jälkeen eilisiltana Charlie Albatrossin matkustajat saapuivat Helsinkiin. Ennen kaikkea helpottuneina, mutta myös tyytymättöminä heikkoon tiedotukseen. Tiedotusta ei ensikseen tullut tämän pohjakosketuksen jälkeen, vasta laiva ajo toviaikaa ja sitten pysähtyi ja mitään tiedotusta ei tullut hetkeen, muuta kuin henkilökunnan nopein liike. Se kävi sellainen rysäys ja sitten se laiva kallistui ja sitten se alkoi mennä oikein hiljaa se laiva. Sitten annettiin vaan sellainen tieto, että jäävaikeuden takia ollaan tunti myöhässä, ollaan vasta 5 satamassa. Joo, tässä sitä ollaan, niin kun näet varustukset on kaikki jäi hyttiin. Ja... Pikkasen tuli semmoista hermostuneisuutta ja varsinkin lasten kanssa tuli semmoista pikkasen paniikkia ja itkua, mutta mitä mä näin niitä ihmisiä, niin kaikki meni kuitenkin aika hyvin ja yritettiin rauhoitella ihmisiä, mutta tuommoisessa tilanteessa tulee aina vähän paniikki päälle. Me rauhoitettiin niin kuin toinen toisiamme siellä.
Mutta kieltämättä täytyy sanoa, että mä olin melkein viimeisimpiä laivasta ulostulijoita, niin aika vitsiä heiteltiin siinä loppuun asti, mutta sitten kun rupesi katselemaan, että 3. kerroksessa alkoi vesi tulee, niin täytyy sanoa, että hätä tuli. Tosi hätä. Miten sitten tämä evakuointi meni, kun oli pieniä lapsiakin mukana? Niin no me laskettiin semmoisesta kivasta liukumäestä, semmoista muoviränniä sitten, että hän oli isänsä sylissä ja sitten mulla oli isompi sylissä, että vanhukset ja kaikki mentiin sitten laskettiin sitä muovimäkeä alas. Se ilahdutti lapsia ainakin. No kyllä, se oli varmaan sitten heille, mutta vanhemmille ei varmaan ollut ihan samanlainen kokemus. Entä sitten jouduttiin jättämään tavarat sinne? Kaikki on siellä. Eli Sally Albatrossin haverin syyksi on päätelty inhimillinen virhe tutkakartan käytössä, käytön opetuksen puute ja Edson Groupin sekä Sally AB:n, joka oli osa Edsonia, henkilöstöhallinnoissa olleet eroavaisuudet, jotka edesauttoivat onnettomuuden tapahtumista. 6. huhtikuuta 1994, eli kuukausi haverin jälkeen, aloitettiin laivan tyhjäksi pumppaaminen. Sally Albatrossin sisällä oli 10 000 kuutioita vettä. Sally Albatrossin nostamiseen tilattiin yksi maailman suurimmista nostureista, Nobler Liftor. 22. huhtikuuta 1994 nosturialuksen avustamana alus saapui Vuosaareen korjattavaksi. – 21. marraskuuta 1994 La Speciaan Italiaan hinatulle alukselle tehtiin noin 60 miljoonan dollarin edestä korjaustöitä. Tässä vaiheessa Sally Albatros oli rahdattu Norwegian Cruise Linelle, joka asetti sen liikenteeseen Karibialle nimellä MS Leeward. Maaliskuussa 2000 Star Cruises vuokrasi aluksen Japanin ja Korean väliseen liikenteeseen ja se sai jälleen uuden nimen MS Superstar Taurus. Marraskuussa 2001 Star Cruises ilmoitti Silja Oyjille purkavansa vuokrasopimuksen etuajassa. Näin Superstar Taurus palasi Itämerelle ja siljalainen liikenteeseen saaden nimen Silja Opera. Kesäkuussa 2002 Sally Albatros palasi Siljalainin liikenteeseen, mutta nyt Silja Opera nimellä ja Siljalainin hylje korsteenissaan. Syyskuussa 2003 Helsinkiin suunnannut Silja Opera ajautui tuntemattomasta syystä kanavan vasempaan reunaan kolhien 3 laiturissa ollutta alusta. Operan omat pelastusveneet saivat kolhuja. Mutta tutkimusten jälkeen Silja Opera sai viranomaisilta luvan jatkaa matkaa kohti Helsinkiä, ja tämähän tapahtui siis Pietarissa Morskoi-kanaalilla. Marraskuussa 2003, eli pari kuukautta myöhemmin, Silja Opera oli lähtenyt Morskoi-kanaalia pitkin kohti Helsinkiä, kun jälleen kolisi. Silja Opera osui kanaalin laiturissa kiinni olleeseen jäänmurtajaan. Silja Operan 4 omaa pelastusvenettä vaurioitui, kun aluksen vasen kylki osui jäänmurtajaan. Puoli tuntia myöhemmin merenkulun viranomaiset antoivat alukselle luvan jatkaa matkaa.
Silja Oopperan satama vaihdettiin törmäilyjen johdosta pois satamasta, johon kuljetaan kapeaa Morskoi-kanavaa pitkin. Kesäkuussa 2015, kun Silja Ooppera oli jo vaihtanut omistajaa ja jälleen nimeään, kolisi jälleen. Tällä kertaa Celestial Crystal-nimellä liikennöivä risteilyalus törmäsi STJ Pimlico-öljytankkeriin Dardennellien salmessa Turkin luoteisosassa. STJ:n Pimlico-tankkeri teki matkaa Venäjältä Maltalle, kun taas Maltan lipun alla purjehtunut Celestial Crystal matkasi Kreikan Myknosin saarelta kohti Istanbulia. Celestial Crystal sai keulaansa pahoja vaurioita ja tankkerin kylkeen tuli reikiä tai reikä. Haverin syyksi epäillään kummankin osapuolen tekemiä virheitä. Kaikilla tähän astisissa Viking Saga nimellä toimintansa aloittaneella aluksella on ollut onnettomuuksissa onni matkassa siinä mielessä, että henkilövahingoilta on vältytty. Vuonna 2024 uutisoitiin, että MS Celestial Crystal on jälleen myyty. Ja tällä kertaa ostajasta ei ole niin varmuutta. Uusi nimi on ilmeisesti New Dawn. Kiitos.